mitä mieltä sä oot nuorten juomisesta? Mitä mä oon mieltä nuorten juomisesta? No mä oon ainakin ymmärtänyt, että se on lisääntynyt ihan hulluna. Ja sitten jos mä mietin ja muistelen omaa nuoruutta, niin mä oon ainakin aloittanut sen kokeilemisen ihan liian aikaisin nyt, kun mä mietin. Kun mä oon 32-vuotias, niin mä oon ollut varmaan 15 itse, kun mä oon eka kerran kokeillut, ja se on kyllä ollut ihan järjetöntä. Haluatko kertoa joku tämmöisen jutun, että miksi ei kannata juoda alkoholia, tai onko joku asia, mikä olisi parempi kuin alkoholia? Ainakin siihen tuhlaantuu kauheasti sellaista aikaa, minkä voisi käyttää niin kuin hyödyksi johonkin paljon järkevämpään. Tai et yrittäisi niin kuin laajentaa sitä omaa mielikuvitusta, että on niin monta muutakin tapaa viettää aikaa ystäviä, koska vaan se, että vetää hirveät kännit ja seuraavana päivänä ei muista yhtään mitään. Joo. Vaan tehdään oikeasti sellaisia kokemuksellisia asioita, joista itselle jää jotain. Joo. Ja lähentyy omien ystävien kanssa ja oikeasti pystyy nauttimaan niistä hetkistä. Eikä niin, että eka tunti kaikki ollaan vielä tässä, mutta sen jälkeen kaikki on niin kuutamolle, että kellä on mitään hajua, mitä niin tapahtuu. Mun mielestä ainakin se. Ja sitten ihan, siis onhan se niin kuin myrkkyvä. Se on oikeasti ihan järkyttävää, että miten niin kuin, miten hyväksytty ja normaalia siitä on tullut, että aikuiset ihmiset kittaa hirveitä määriä viinaa viikonloppuisen ravintolassa. Niin. Ja se on kuitenkin myrkkyä. kyllä sitäkin kannattaa miettiä, että mitkä ne seuraavat, mitä se tekee meidän elimistölle, terveydelle ja hyvinvoinnille. Et totta kai se saa niinku hauskaa pitää, mutta Sitä voi tehdä selvinpäin. Niin. Okei.